Terve ja tervetuloa uuden videon pariin, niin kuin YouTubesta tavataan sanoa. Mulla tuli tämmönen tilaisuus vielä tämmöset extempore-vedot, eli niin sanotut salatreenit. Mä oon ihan ypö yksin täällä ja niin kuin treenit on extempore, niin myös päätin ihan extempore tehdä tästä jonkinlaisen videon. Ja totta, ilman mitään sen suurempaa agendaa. Eli jokot niskaa ja menoks. Jepu, joskus kun vedetään extempore, niin sitten tapahtuu extempore, eli jarrukaliperista näet tuonne metallikielke irti, ja mä oon itikoita niin helvetistä, että mä en niinku jaksa tätä enää tässä yrittää korjaa. Mä en jostain syystä saa sitä pysyä paikallaan siellä, ja mä en nyt tähän hätään keksi, että onko se niinku rikkeä, puuttuuko siitä joku kieleke tai puuttuuko siitä joku pala. Mä niinku vaan, mulle nyt leikkaa. Mä jotenkin urpotan jotain, mutta mä saan sinne kamat paikalleen, mutta se lähtee aina heti irti, sama kielekin sieltä takaa. Ja täällä on tosiaan niinku paarmoja, itikoit niin paljon, että ja kello alkaa olla aika reippaasti. Niin tää extempore-video päättyy nyt hyvin lyhyen, eli tähän. This is the moment, for those who...